into the news! Tervetuloa tänne Afrikan erämaiden uutisille. Täällä näkyy nyt todella paljon näitä käärmeiden kävelyttäjiä. Mä en tiedä mikä tässä on, tässä on joku, onko tällainen hyökyaalto näitä kävelyttäjiä. Jos täällä menee yksi ja kohta puhutaan tota. No niin, mitäs tää Rudolfin kanssa meno menee? Ihan hyvin, oota mä kutsun Rudolfi tänne. No niin, tänne tää Rudolf. Eikö onnistu? Ei sit. Siellä on maassa vielä. Onks se ihan elossa? On mennä, että mä oon vähän lähdetään tästä. No se hengittää jätkettä, kun liikkuu hakumalla. Onks sähän varma, että se on elossa? Joo, kieli ulkoa, jos että se on elossa. Tiedätkö, kato käärmeen on aina silloin. Okei, no jatketaan kuitenkin. Tänne Pohjois-Norjaan on tullut aika kylmä, niin mä ostin tällaisen uuden tällaisen kaulahuivin tänne. No mut hei, takas uutisiin nyt. Eli siis täällä on ollut aika paljon tällaisia Phoenix-lintuja siinä tuolla ylhäällä. Tuolla hetkellä, tuolla kuvattu sen. Joo, siellä niin. Jaan. Ja no, uutisia seuraavalla kerralla ja voin taata teille, että mitään eläimiä ei vahingoitettu. Täällä vielä. Nähdään sen seuraavalla kerralla. Mitään eläimiä ei vahingoitettu.